Asunnon hankkimiseen liittyy monia eri asioita ja seikkoja tutkittavaksi ja nämä asiat pitää pystyä perustelemaan tuntien lisäksi järjellä. Näitä järjellisiä seikkoja on maltilliset asumiskustannukset, energiatehokkuus, hyvä sijainti ja myöskin nämä nykyaikaiset ratkaisut uudissa kohteissa. Ne takaa sen, että tämän omaisuuden arvo myös säilyy tulevaisuudessa. Hyvin suunnitellut pohjat takaavat sen, että pienempikin tila riittää. Myöskin nykyisten määräysten mukaisesti esteettömyys, laatu, muunneltavuus ja hyvä äänieristys on siellä asunnossa jo valmiina. Perinteinen käsitys siitä, että kaikki pitäisi omistaa, niin on muuttumassa ihan globaalisti. Nämä yhteistilat, ne tuo todella paljon lisäarvoa uudissa kohteissa siihen omaan asumiseen ja se tulee ikään kuin kaupan päälle tähän asunnon lisäksi. Talosta löytyy mahtavat saunaosastot, erittäin toimivat pyörävarastot, kerhohuoneet, grillipaikat, lastenleikkipaikat, istutusaltaita, viljelypalstoja, erilaisia tapahtumia, yhteistä tekemistä, kerhotoimintaa. Asukkaiden yhdessä tekeminen luo yhteisöllisyyttä ja sitä kautta tuo onnellisuutta koko naapurustoon. Ja meillä Bonavalle yhteisöllisyyden tukeminen on sydämen asia.